Moi. No moi Arto. Mites? Onko tänä vuonna Keimolassa yhtä paljon yhtä hienoja tapahtumia kuin oli viime vuonna? No ilman muuta. Oi joo, mulla on jäänyt niin mieleen, kun Risto kertoi semmoisesta, mihin mä en päässyt mukaan. Että miehet voitti naiset, joku kilpailu. Se oli se Ryyderikappi, oli tosi hauskaa. Mutta meillä on paljon muitakin tapahtumia. Meillä oli 2000 jäsentä se Keimolassa. Me halutaan monipuolisesti järjestää tapahtumia. Joo joo. Mä ainakin olen meinannut osallistua viikkokilpailuihin. No tosi hyvä. Mutta mennäänkö nyt pelaa? Mennään pelaa. Mennään. Just näin. Eikö se aina kuulu sinne leffan loppuun niin. Nää niin kuin kahvit kaatuu ja...